Vuotiaat silmät kiinni, kun tää ei oo mitään lasten katteltavaa. Sehän on sellainen homma, että kikkapeli on muutenkin aika monen juhannus- ja mökkiharrastus. Mä oon siinä aivan saakeli huono. Hei kato, tällä me ansaattiin sen Pohjanmaan komeamman jätkän maino. Mä kato tuo tähkä, kun se juoksuu maratonia, kuulemma alle 4 tunnin vetänyt ja kaikkea, mutta meidän Leppälä, niin se ei saa kirjoita juoksuaskelta, vaikka ois kuinka pahoja edes. Joo, ei, anna tulla vaan. Hei, haluatteko te nähdä ihmissikkataulun? Sellainen juttu, että tuo Jukkahan on niin paska heittämään. Mä oon kokemuksella oppinut, että... Älä nyt oo tuollainen. En mä sitä silloin laittanut, että jotta se mua munille heittää, kun ei kuitenkaan voi osua, mutta näyttäis vähän niinku muhkiammalta. Hei, yleisö! Mä tarvit teidän apua tähän! 3! 2! 1! Seuraava vielä! 3! 2! 1! Heitä! Tuo tuli melkein naamaan. Tää mun heitto johtuu siitä, että mulla on ranne murtunut, niin rannellinkin on vähän huono. No niin, nyt kaikki mukaan! 3! 2! 1! Ei saakeli pysty! Mä rupean heittämään näitä takaisin. No niin, katsotaan viimeistä vielä. Vähän huono tää ranneliike mulla. 3! 2! 1! Heitä! Kolmaskin vielä. No niin, 3! 2! 1! Heitä! Ei Sampere viekään kato juhannuksena tuli ennätyspisteen. Tikoilla. Hei, iso käsi Jampille. 3 tikkaa oli pysty. Mitä luulette? Rupeekohan nää meidän jorinat riittämähän? Ja pitäisikö meidän ruveta kutsumahan tänne lauteille se, mitä te olette tullut katsomaan? Tuumalla, että nää taitaa olla sitä saksalaista syntyperää tai sukujuurta saakeli, kun pukeutuvat tahkaan ja tykkää ruotsalaisista. Hei! Kunnolla nyt seteliä! Me ollaan Pohjanmaalta koko sakki! Ruvetaan huutaa! Hääjy! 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 Hääjy!